Mä en osaa laulaa. Noniin. En mäkään. Tämä on semmoinen koulu, mikä on BL, niin... Platinapaperi. Asara kiola, mabushi tsukirisa. Adorino, sayuko. Go made wa yume sen emita day to day. Fun. Hachimaru usuku karada atimite bebo. Ehkä mä oon hiljaa. Halusitte tärkeä. Asetka oi sorami ja ge aruki itsa every day. Ei kun perkele. Naka esitita tomugen no happy night. Joo. Turkunkään. Silloin kun ei tiedä sanoa mitään, se menee ehkä mielenkiintoiseksi täällä olla. Taija cool boys. Hei! Ai niin ei tullut tota hei juttua. Läppä. Tää tunnari voi olla mielenkiintoista katsottavaa. Käykö mitään molemmat. Kuka tässä puhuu? Sinun ei tarvitse juosta. Sanoin ei Jukiko. Älä sano noin. On jo näin kuuma. Gluk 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 gluk. Onko, mitä se on? Oikeasti, maistu sitä. Gluk gluk gluk. Kää! Luulin, että kuolen. Ei ole hyvä. Ei. Et näyttänyt minulle suita. Onko se hyvä? Totta kai! Miten minä vien tämän minun naille? Olenko minä myrkky? Maistaa! Heaven's door. Taivaan portti. Kyllä. Mitä? Sokeita. Viikko alkoi. Kaikki on uutta minulle ja kaikki räpyttää silmiään. Opettaja on paha. Hän sanoi minua vaikeaksi, kun minä panikoin. Perkele. Sinä näytät kyllä aika tavalliselta, että sinähän olet ihan joukkeri. No, onko se kivaa? Minusta sinä olet täällä... No se voi olla totta, perkele. Olin tosi huolissani. Tämä koulu on vähän omituinen, sillä ei niinku homo. En tiedä sopisitko sinä tänne. Kiitos, mutta outoa tarpeeksi. On outoa, että täällä on vain poikia. Enkö ole kertonut, että täällä on tyttöjä? Onko siellä? En ole koskaan nähnyt. Haluatko, että esittele sinulle jonkun? No ei. Sinä punastelet. Kasuki! Oikeesti sä oot tosi punainen. Ei, en ole. Hani! Naruto-san! Perkele. Ei kun meillä ei oo matseja enää. Haluatko lähteä munkaan treffeille? Naruse, sinä teet keitasta Unfor-kapteen. Se on totta vai mitä, Hani? Naruse-san! Voi ei. Naruse, okei. Eiku... Me ei ois pitänyt sanoa jotain. Hani! Vibra, bling bling. Naruse-san. Umino sensei, älä katso eteesi kun kävelet. Sinä melkein pumppasit minun. En huomannut. Narusa-san, hän suojeli Keetaa. Ole liikuttunut.
Klapsa. Mitä kaivaa? Mitä tulee? Näyttää siltä kuin se olisi jotain. Mikä se on? En tiedä. Et tiedä. Sinä teki koorin. Sitten Tonosama katosi tänä aamuna. Olet hyvä näissä jutuissa. Tällä puolella on 2 metriä. Ja tuolla on 7 ja 8 metriä. Tänne päin. Mennään katsomaan. Joo, okei. Minä menen kanssasi. Hai! Mitä meidän pitäisi tehdä, Mataru? Minusta tuntuu, että meidän pitää lähteä. Niin meidän pitääkin. Pelottavaa anime. Bling. Bling, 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 bling. Bling? Se on kuollut loppu. Puska. Tunnustava meni onneksi, vai oliko se sun? En näe ketään openengeja. Onkohan hän ulkona? Bling, bling. Mitä? Oi. Mennään tuonne bordeille. Kyllä. Minä autan. Yakisoba. Mietin, että ovatko ne koulun festareille. Mitä he oikein muuta? Näyttää tyhjältä. Joo, näyttää ihan tyhjältä. Tervei, portaat. Täällä on portaat. Tämmöisessä paikassa. Kukaan ei tiedäkö. Ei. Aika kriipiä. Tuuli heuttaa. Kyllähän varmaan on. Mennään, Hani! Kiitos! Oi, toi oli niin kaksoset. Joo, meillä ei oo mitään mahdollisuutta. Mennään. Joo, mennään. Hehehe. Läppä. On tosi vaarallista, joten oo mun lähelläni, Hani. Okei. Tummaa. Bling. Täällä on vaarallista pimeä. Siso, sinä yllätit minut. Naruto, tuo käsi! Mitä? Tuo käsi! Ohi! Tämänlainen Eerie. Eikö se ole sinusta vähän pelottavaa, Hani? En minä tiedä. Tie taivaaseen ja helvettiin, onko hienoa?